Onko sussa tai sun läheisessä synkkiä piirteitä? Mä oon rikoskirjailija ja toimittaja ja mä oon käsitellyt monia mun työstämiä aiheita nimenomaan psykologian ja kriminologian näkökulmasta. Multa kysytään tosi usein, että miten mä voin käsitellä niin pahoja aiheita ja pahuutta ylipäätään, mutta tiedät sä, miten pahuus oikeastaan määritellään? Psykologian teoriassa tunnetaan 3 piirrettä, jotka liittyy nimenomaan pahuuteen. Nämä piirteet on narsismi, psykopatia ja machiavellismi. Ja näille on annettu myös yhteisnimitys pimeä kolminaisuus. Vuonna 2016 psykologit Webster ja Johnson tutki tätä aihetta, ja osana tätä tutkimustaan he koosti tämmöisen testin, jonka perusteella jokainen meistä voi arvioida, että onko meissä näitä piirteitä. Mä esitän sulle nyt 12 väittämää, joiden perusteella sä voit pisteyttää itsesi. Jokaisen väittämän kohdalla anna itsellesi pisteitä välillä 1–7. 7 tarkoittaa sitä, että tämä väittämä kuvaa sua todella hyvin, ja 1 taas sitä, ettei se kuvaa sua ollenkaan. Ensimmäinen väite. Sulla on tapana manipuloida muita, jos se on sun tiellä tai estää sua saamasta, mitä sä haluat. 2. Sä olet ollut petollinen, jotta sä oot saanut sen, mitä sä haluat. 3. Sä olet mielistellyt toista ihmistä, jotta sä olet saanut haluamas. 4. Sulla on tapana käyttää muita ihmisiä oman edun tavoitteluun. 5. Sä et osaa kokea katumusta tai minkäänlaisia tunnontuskia. 6. Sä et ole huolissasi sun tekojen moraalisista seurauksista, etkä huolehdi siitä, että teetkö sä oikein vai väärin. 7. Sulla on tapana olla kylmä ja tunteeton. 8. Sulla on tapana olla kyyninen. 9. Sä toivot, että ihmiset ihailee sua. 10. Sä toivot, että ihmiset kiinnittää huomionsa suhun. 11. Sulla on taipumuksena tavoitella ihailua ja erilaisia merittejä ja titteleitä. 12. Sulla on tapana olettaa, että muut ihmiset tekee sulle erityisiä palveluksia. Testistähän voi saada yhteensä pisteitä 12–84. Mikäli sun pistetulos oli 45 tai yli sen, näiden testin tehneiden psykologien mukaan tulos on huolestuttava.